tämmönen niinku taulu pitäisi Suomessa tehdä. Tässä on 12-vuotias poika kidnappattu. Ja meillä on 20 000 lasta huostassa pysyvästi. 2% Suomen lapsista. Ja näistä järjestöarvion ja Matti Rimpelän monen proffankin mukaan, niin ainakin puolet on ihan puhtaasti voiton tavoittelun ja rikosten takia. Eli meillä on 10 000 lasta huostassa laittomasti korruption takia, joka on valtion terrorismia. Meidän pitäisi nyt ihmiset ruveta tekemään tämmöisiä. Mä näytän vielä, miltä tämän suurentaa, niin tässä on näitä nimiä ihan pirusti. Tämmönen pitäisi tehdä Suomen kaikista vähintään 10 000 huostaan otettua rikosten kohteena olevaa lasta. Suomen valtio, hävetkää. Te olette törkeät väkeä.